se on morjesta. Mun oli alun perin tarkoitus, että mä en tästä Crew 2:sta tee videota ennen ensi tiistaita, kun se koko versio ilmestyy. Mutta mä oon nyt siinä Closed Betassa ollut ja nyt mä testailen tätä Open Betaa, tai mä nyt eilen tätä Open Betaa kyllä testailin, mutta nyt vähän jatkan. Mä ajattelen, että jos mä nyt pikkupätkän tästä kuitenkin teen. Vois vaihtaa noin manuaalivaihteet nyt ensin pois. Manuaalit on tolleen niinku normi kruisailus ihan kivaa, kun ei tarvitse aina huudattaa. Mulla oli siinä Closed Betas, mulla oli Mazdan. En nyt muista mikä, RX jotain alla nyt mulla on tää Audi TT. Taitaa olla RS-versio. Ja sen täytyy kyllä niinku sanoa, että tällaiseksi sinällään ihan täysin arcade-peliksi, niin tässä on todella huikeet nämä moottorien äänet joka autolla. Nämä on kyllä hienon kuuloset. Ja siihen ensimmäiseen versioon nähden, niin tämä ajomalli on mun mielestä todella paljon parempi. Vaikka monet on tästäkin nyt sanonut kyllä, että tämä ei olisi niin hyvä. En tämä nyt toki mikään Forza on, mutta on tämä kyllä silti niin kuin ihan nautittavaa ajettavaa, ettei mulla ole silleen kauheasti valittamista. Et esimerkiksi uusi Need for Speed, mä en pysty ajamaan padillä, ne on aivan hirvittäviä. Samaten yllättävän monesta suunnasta mä oon lueskellut netissä ja katsellut videoita, että tää näyttää rumalta tää peli. Mun silmiin se ei oo, niin mun mielestä tää näyttää todella hyvältä, nää kaikki valot. Sit varsinkin kun tulee vesisade, kaikki vesilätäköt ja kaikki on todella huikean näköisiä. Ja ottaa tän niinku tän kartan koon huomioon, tää on siis sanotaan vaikka Forza Horizon 3:een nähden, niin on varmaan 4-5 kertaa isompi tää kartta. Niin mun mielestä näyttää todella hyvältä, ja se, että kun tässä oikeesti tunnistaa nää paikat, mitä näitä on, niin ja periaatteessa pystyy niinku vaikka Amerikan halkin kuitenkin menemään vaikka ilman navigaattoria pelkästään noitten opastekylttien noitten perusteella. Ja täälläkin kun tullaan tänne vähän niinku rannikolle, niin mun mielestä tää näyttää ihan huikealta. Ja sit niinku huomataan, niin noi äänet vaihtuu ihan selkeästi noin kuvakulman mukaan. Konepelillä kuuluu moottori huomattavasti paremmin. Ja ohjaamassa sit vaimenee ja täältä takaa kuuluu sit nää pakoäänet vähän kovempaa. No paukkusysteemit ainakin. Ja oikeastaan niin kuin se varmaan siihen ykköseen nähden tässä grafiikassa niin isoin ero on just tää valaistus. Just tää varjot ja nää, niin menee huomattavasti paremmin. Täytyy katsoa, mä olen tonne San Franciscoon nyt ajelemassa, niin katsoa vähän. Mun mielestä joku sanoi, että ne rakennukset on ne, missä se grafiikan vanhahtavuus eniten näkyy, mutta mä tiedän, että tässä ajaa, että mä en ole niin huomannut, niin vaikka olisikin sit vanhahtavia, niin ei oo mun pelaamista haitannut. Ja sen mä oikeastaan tossa vasta äsken muistin, että se Crew 1:hän oli semmonen, että mä muistan itekin valittelin sitä ajotuntumaa siinä alkuun, että se oli ihan kamala, mut siinähän oli silleen, että se ne autot lähti jostain niinku tyyliin level 20 tai jotain, kun sen osti sieltä autokaupasta. Ja
sitten sen jälkeen lopulta, kun se oli niinku piritetty käytännössä tappiin, niin leveli tässä oli jossain tuhannessa tai jossain, niin se oli niinku niin iso se skaala, ja se tavallaan se auton käyttäytyminen skaalautui sen mukaan, niin se ero siinä ajotuntumassa oli ihan älytön. Et musta tuntuu, että tässä se ero ei ole niin iso, koska mun mielestä esimerkiksi tällaisen aloitusauton, katsotaan se. Eli se näkyy tuolla oikealla ylhäällä, niin mä ainakin ymmärtäisin niin, että tämän auton maksimi viritysaste on toi 280 nimenomaan tähän katuluokkaan. Tämä on vakiona jossain siinä 100 korvilla, eli se lähtee jo siitä satasesta, niin se skaala on ihan mielettömästi pienempi. Mulla on nyt tässä muita autoina, niin on Mazdan tämmönen driftausversio, itse asiassa varmaan tämä RX-7 sen katuversio oli se, mikä mulla oli siinä Closed Petossa. Sitten on tämä toinen ilmanen auto, eli tuohon offroad-meininkiin, ja sitten mä ostin eilen minin touring car-version, ja tääkin, niin mun mielestä mä en ihan kauheasti tätä virittänyt, tää lähti jostain 230, ja tässä on 320, eli tätä ei ihan kauheasti pysty edes virittämään. Voitaisiin ottaa itse asiassa se vaikka nyt alle. San Francisco on olisi 3 kilsaa matkaa. Ja se on varmaan jo ne, ketkä on pelannut eka versio, niin näkee tästä jo, että Crew 1:ssä oli nämä tiet ihan täynnä niitä taitoajotestejä tai semmosia skillijuttuja. Ja ne oli aina tässä keskellä tietä silleen, että niitä ei käytännössä voinut niinku väistää. Että niitä ei oikein jaksanut ajella, ne oli ihan turhia, mutta sitten niitä ei oikein pystynyt väistämään. Niin se oli todella raivostuttava, niin nyt ne on poissa. Täällä on kaupungeissa esimerkiksi semmosia, että täytyy poistua vaikka tietyltä alueelta tai tämmösiä, mutta ne pääsee ensinnäkin kiertämään. Ja sitten on esimerkiksi tämmöset pujottelut, ja nää on siirretty lentokentille ja moottoriradoille ja tälleen, niin ne on tavallaan vähän niinku aidommin tehty, ja samaten kaikki kisat, kun ykkösessä oli tää niinku poliisi teema vähän, niin tässä on tämmönen niinku kilpaajoteema, niin täällä on semmosia niin sanottuja suhtlaillisia katukisoja, on semmonen tapahtumajärjestäjä, mikä niitä tekee, eli periaatteessa Forzasta kopioitu ajatusmalli. Ja nyt näköjään tullaan tänne San Franciscon esikaupunkialueelle. Sit tosissaan tässä on esimerkiksi silleen, että tää touring car -luokka, mikä mulla nyt on, niin näitten kisat järjestetään sitten esimerkiksi niinku ihan moottoriradoilla. Se on aika paljon niinku aidomman oloinen systeemi. Ja nyt tässä näkyy vähän, en tiedä onks tää nyt sit, tää on varmaan ilta-aurinkoa, mitäs täällä nyt. Nyt kun ne mistäs mä näen sen kellonajan edes tässä pelissä. En näköjään mistään. Mutta auringon nousu tai lasku, en ole nyt ihan... Itseasiassa lasku taitaa olla. Koska me lännessä ollaan. Ja tässä näkee nyt tämmösen... Tässäkin on keskellä kaupunkia, mutta tää on käytännössä tämmönen nopeus... mittauspiste vaan, että siinä ei ole sen kummallisempaa. Sitä niinku ei oo just semmos kuin vaikka siinä ykkösessä tuli niitä pujotteluja ja niitä. Tuohon pitäis nyt 200 kilsaa tunnissa päästä, ja sitten on varmaan kohtuu helppo suoritus. Eli tää on vaan niinku tällänen. Tää ei tavallaan niinku haittaa läheskä samalla tavalla kuin ne vanhat systeemit. Ja tästä tosissaan kerätään tämmösiä seuraajia, ihan aika kopio muista peleistä, mutta se ei oikeastaan haittaa.
haittaa mitään, niin mulla on nyt tähän betaan nähden niin, niin paljon seuraajia kuin pystyy olemaan, että mä en pääse seuraavan levelille. Eikä pääse eteenpäin pelissä, mutta sen ei, ei haittaa, koska mä joudun kuitenkin kaiken aloittamaan uusiksi. Sitten kun se koko versio tulee ja se mistä mä en tässä tykkää on se, että kun tulee tää yö, niin mun telkkarilla niin mä en näe tästä niinku käytännössä yhtään mitään. Tää on ihan äärettömän tumma ja täällä ei ole mitään säätövaraa niinku sille kirkkaudelle tai millekään ja näitten autojen ajovalot on aivan onnettomia. Sitten täällä on, jos muistatte siitä vanhasta niitä semmosia niinku historiapisteitä tai semmosia mikä kertoo siitä alueesta tai nähtävyydestä tai jostain, niin jotain historiaa tai jotain muuta tietoa, niin ne on nyt poistunut. Ja niiden tilalla on tämmösiä, mitä ei edes näy kartassa, vaan sun täytyy vaan osua oikeaan kohtaan, niin tämmösiä valokuvausjuttuja. Siitä tulee tämmönen ilmoitus, kun mulle tuli nyt, kun mä hyväksyn sen, niin se kertoo, mitä mun täytyy kuvata. Eli tässä tapauksessa Golden Gatein silta. Ja sitten me painetaan ristinnäppäin vasemmalle, siirretään valokuvaustilaa. Mun mielestä tää on tosi siisti systeemi, mutta tää valokuvaustilaan meneminen kestää ihan liian kauan. Tää on, on niinku todella hidasta. Nyt me ollaan valokuvaustilassa. Me pystytään liikuttaa täältä kameraa, mihin me halutaan. Ja siltahan meillä löytyy täältä. Ja niinku nähdään, katsotaan tuonne vasemmalle ylös, niin se näyttää, mitä meidän pitäisi kuvata. Ja sitten kun me saadaan se kohde, niin se muuttuu vihreäksi. Eli täällä voi olla vaikka eläimiä, on, on pöllöjä, peuroja, mitä kaikkia. Niin tällä tavalla sen pystyy sitten etsimään. Mutta sitten tässä valokuvaustilassa, niin mä pystyn ristinäppäimillä menemään ajallisesti taaksepäin. Näette tuolla taustalla esimerkiksi auringon nousu muuttuu ja se menee siihen, missä mä oon ajellut, niin vähän sen mukaan. Sitten me pystytään täältä asetuksista zoomaamaan. Tää on se, mitä mä vihaan tässä eniten. Kun just etsii pieniä eläimiä, täytyy koko ajan zoomailla, että saa sen kuntoon. Niin miksei tää voi olla täällä olkanäppäimissä? Tää on, on todella raivostuttava zoomaussysteemi. Sitten pystyy tilttaukset tekemään, saamaan nämä gridit sun muut. Sitten me saadaan täältä ajoneuvot pois. Toiset pelaajat pois, liikenne pois, kaikki, kaikki tämmöiset saadaan myös säädettyä, mikä mun mielestä tää on, on niinku siisti systeemi, että me pystytään tästä katsomaan niinku ihan mikä kellonaika me halutaan. Katsotaan, mitä se ilta-aurinko se on. Tää näkyy, miten toi käyttää tuota vaikka tommonen. Saadaan säätilaa. Tää itse asiassa siisti. Ja se mikä tässä on myös uutta on, että tänne saa myös lumisateen. Ja tää voi tulla koko maahan, kun ennenhän se oli lähinnä tuolla niinku Salt Lake Cityn alueella ja näin. Heitetään tää nyt se. Toi oli ihan siisti. Eläimet saa, saa pois. Sitten täältä saa säädettyä kaikkia valotuksia. Pistetään kunnon saturaatiot överiksi tosta noin. Saa myös blurrattua. Saa säädettyä, mihin se tarkentaa sen blurrauksen. Ja se... Eli tämän kanssa saa periaatteessa vaikka silleen, että joku tietty... tietty kohta, vaikka joku tietty auto on vaan tarkennettu. Ja muut on sitten blurrattuna. Täällä saa kaikki näitä... Saa nää freimit ja saadaan logot vaikka pois ja saadaan online ID:t ja
Täällä on siis, täällä on todella paljon näitä säätövaroja. Ja sä voit missä kohtaa peli vaan ottaa, ettei tarvitse olla tämmönen kuvattava kohde, mistä sen tekee. Mutta tota, nyt mä otan kuvan siitä. Ja nyt mä saan rahaa tästä jonkun 15 tonnia. Että näitä kannattaa tehdä, näitä tulee matkan varrella vastaan ja siitä saa ilmaiset 15 tonnia. Sais myös seuraajia, mutta muistaakseni jopa 2 tonnia seuraajia, että se on tosi paljon. Mutta nyt kun mulla on toi seuraajaleveli täynnä, niin ei paljon auta. Näs kattoo nyt tosta joku tommonen talon tekstuurit. No, mä tiedän, mun mielestä näyttää ihan perus. Näskin mä väliin kattomaan. Mun mielestä tästä täytyy myös ottaa, niin jos jotkut esimerkiksi siihen Forzaa vertaa, niin Forzas näyttää ne kaikki talot ja ladot, niin ne on ihan kopioit toisissaan. Tässä jokainen kaupunki näyttää erilaiselta, on erilaisia rakennuksia tälleen, niin, kyllä mun mielestä siinä täytyy vähän myös ymmärtää sen, että ne tekstuurit ei välttämättä ole samalla tasolla, mutta mun mielestä se näyttää ihan hyviltä, ei mulla ole kyllä mitään valittamista siitä. Sitten se, mikä tähän kakkoseen on myös muuttunut, on se, että tässä on useampia kulkuneuvoja. Tässä ei ole enää pelkkiä autoja ja moottoripyöriä. Ja se menee käytännössä niin, että oikein puolin mä stattiin, kun mä painan, niin mä saan valittua millä mä haluun. Ja näihin saa määritelty suosikit. Eli mullakin on suosikki autona se mun Audi, niin mä pystyn sen vaihtamaan tästä suoraan. Ja tässä ei tarvi olla mitenkään paikallaan. Eli mä voin tälleen vaikka vauhdista päättää, että mä haluan nyt lentokoneen. Mitä vaihtuu tää lentokone? Ja sit me lähdetäänkin lentelemään. Ja tässä on nyt niinku lentokoneellakin esimerkiksi tarkoitus tehdä temppuja. Ja sit näistä saa sitten pisteitä ja käytännössä tuolla alhaalla nyt näkee tällä hetkellä mun temppuilus tulis vajaa 300 seuraajaa lisää, jos mulle ei nyt olisi täynnä toi leveli. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että esimerkiksi tälleen niinku yöaikaan nää kaupungit näyttää tälleen ilmastakin aivan julmeton hienolta. Sitten tää on yksi uutuus, eli nyt te näette tossa, kun vilkkuu tommonen kartassa. Vaihdetaan autoon takas. Eli jos muistatte vanhasta, kun etittiin niitä auton osia, tai siis niinku kerättäviä auton tämmösiä, mistä on rakennettu vaikka jotain hoitunutta autoja tai tämmösiä, mitä oli joka osavaltiossa tai niillä alueilla tietty määrä kerättävää, niin oli tämmönen samanlainen piippaussysteemi. Mut nyt ei oo enää semmoista piltattu autoa, vaan nyt me pystytään tämän perusteella etsimään. Näitä on kaupungeissa ja maalla. Kunhan nyt löydetään, niin mä näytän mitä. Me lähestytään. Mentiin ohi. Täällä on tämmösiä live-laatikoita, eli tää on koko tän pelin idea on tämmönen niinku live tavalla show niminen niinku ohjelma, millä nämä kisat perustellaan, että nää lähetetään niinku periaatteessa TV-lähetyksenä sitten jonnekin, mutta näitten tämmösiä bokseja on piilotettu tänne, ja se kun otetaan vastaan, niin tänne tulee
tämmöiset auton osat. Eli nyt me saatiin jouset ja jarrut ja renkaat. Ja toi tulee sille autolle, millä sä otat sen, että jos mä nyt tuun vaikka tällä driftiautolla siihen, niin mä saan ne siihen. Mutta nyt meillä ilmestyisi tänne. Ja täällä on tän näköinen tää virityssysteemi. Ja tää menee nykyisin silleen, että jos mä ostan uuden tämmösen katuauton, niin ei tarvi enää niin kuin sitä virittää tavallaan erikseen, vaan mä voin niin kuin näitä samoja osia käyttää. Et mulla on esimerkiksi täällä nyt jarruja, 5 tai 4 viritysjarrua, niin mä voin ottaa näistä jonkun muun sitten toiseen autoon, tai ottaa tästä Audi vähän heikommat ja laittaa toiseen paremmat. Että nämä menee niin kuin näillä samoilla osilla, mikä mun mielestä on niin kuin tosi, tosi jees juttu. Ja nyt me saatiin taas pikkasen viritystä. En tiedä, lukeeko täällä jossain niin kuin erikseen, kun ne details. Okei, eli täällä on niinku... Siitä saa niinku... No sinisellä renkaalla saa nyt niistä kisoista enemmän bonuksia. Ja tota... Sitten voitais mennä vielä tonne, mä näytän... Eli sit kun on vesistöä, niin... Voidaankin hypätä sitten vaikka ilmasta suoraan veneeseen ja tolleen niin kuin ennakkoon musta tuntuis, että niin kuin nämä on varmaan tylsimmät nämä veneet, mutta tää on niin kuin ihan mielettömän siistejä nämä veneet. Ja täällä on nyt esimerkiksi venepujottelu. Että tää on sinällään tää pujottelukin, tää on ihan sama idea kuin oli vanhassakin. Mut nää ei oo tosissaan enää tuolla niinku missattu liikenteen joukossa. Tossakin se oli tolleen niinku aika hyvin, että vaikka veneelläkin ajelis, niin ei tohon vahingos osu. Ja samaten autoilla ja tän autoilla, niin ne on sitten jossain lentokentillä ja moottoriradoilla, niin niihin ei silleen vahingossa mee. Mut nytkin täällä on esimerkiksi niin pimeetä, että en mä niinku tahdo nähdä mitään. Siitä tulee sit jonkun verran rahaa, mutta ja sieltä tuli näistä myös sit palkinnaks näitä. Nyt mä sain veneeseen jotain hiukan lisää. Mutta katsotaan tosta. Zoomataan vähän kauemmas. Tässä näkee kuinka paljon täällä on niinku näitä kisoja ja aktiviteetteja. Niitä on kyllä niinku todella paljon. Ja mä olen nyt vasta niinku periaatteessa toisella levelillä ja näitä tulee ihan koko ajan lisää. Mä voisin näyttää tästä nyt vielä niin kuin periaatteessa nämä systeemit, että mitä kaikkia niin kuin erilaisia tässä on näitä. Mikäköhän se mahtoi olla, minkä mä tein sen jonkun. Tämä on toi. Eikö hetkinen, tää onkin lentokenttäslalmi. Ei. Katsotaas toi. Ja otetaan tää nyt tämmönen, mitä lentokoneen kanssa voi tehdä. Ja
Tää oli itseasiassa semmonen, mistä mä, niinku, mä tykkäsin kyllä. Eli täällä on esimerkiksi just kaupungeissa, niin on tämmösiä... tämmösiä akrobaatti... systeemeitä, mistä sitten lennellään näitten... taisi tulla 1000 pistettä siitäkin. Sori, on vaikee puhua näitten... aikan, kun yrittää keskittyä. Mun mielestä nää on niinku siististi tehty kyllä. Siitä ei tullut 1000 pistettä. Katsotaan, ehditäänkö ton läpi vielä. Ei tullut siitäkään 1000 pistettä. Mut siis tän tyyppisiä systeemejä on lentokoneella. Nää tavallaan nää skillisysteemit. Sitten jos... aha, siitä jäi taas toi luutti. Otetaan se noin. Tuolla olisi esimerkiksi lentokoneen ihan tommonen... kunnon kisa. Kerran nää kisat tästä tälleen nopeesti. Ja nääkin on tälleen, mun mielestä tää on siistisysteemi. Mä osallistun tähän, niin mä ajan tänne sisälle. Se nyt todellisuudessa lataa sitä kisaa tuolla taustalla. Nyt kun se on ladannut sen, niin nyt mä menen tähän starttipaikalle. Samaten autojen kanssa niin mennään siihen lähtöruudukkoon itse. Mun mielestä on ihan siisti systeemi. Joskin mun mielestä tää 321 systeemi tuhoaa sen täysin. Nyt tuolla vasemmalla näkyy, että mitä meidän niinku kuuluu tehdä. Ja nyt meidän kuuluu mennä tätä vertikan lattiin. Noin 500 metriä. Sitten tehdään luuppi. Oho, nyt tuli savut. Noin, ja sitten tulee syöksyä. Sitten on tämmönen ihan perus freestyle, missä voi tehdä mitä periaatteessa haluu. Sitten täytyy lentää vähän matala lentoa. Oho. Täytyy tehdä 5 noin rollausta. Pitäis lentää nurin päin vähän matala lentoa. Taas vähän freestyliin. En nyt jaks mitään kovin ihmeellistä tehdä. Ja sit se loopi. Paitsi nyt me ei tarvita kyllä päästä loopia tekemään. Raa menee se sentään. Se ottamista. Niin. Outside loopi. Sitä me ei enää ehditä tekemään kyllä. Eli
tämän näköinen on periaatteessa ne lentokoneiden taitokisat, mitä on. Sitten on kyllä ainakin siinä tutoriaalissa niin semmosia, missä mennään porttien välistä ja ihan kisataan muita lentokoneita vastaan, on myös sen tyyppisiä. Sittenhän täällä on tämmösiä Live Extreme-sarjan kisoja, missä niin kuin yhdistellään, ajetaan autolla, lentokoneella, mennään veneillä, niin kuin kaiken näköisiä sellaisia. Sitten löytyy ihan katukisoja. Tämä on joku semmoinen, mitä mä en ole itse ajanut. Eli nyt kun me ollaan täällä, me voidaan tulla periaatteessa kadulta tuolta ihan normaalisti. Ja sitten me ajetaan tähän kisapaikkaan sisälle. Okei, no täällä on tämmönen määritelty auto. Niin nyt me ajetaan tässä periaatteessa sinne kisapaikalle. Nyt meillä on parikymmentä sekuntia aikaa. Aikaa päästä sitten tähän lähtöön. Mut tää kun tää pomppaa tähän, mistä tulee tää 3-2-1, niin mun mielestä tää vähän niinku vie ton idean, että sä ajat tohon ite, mutta ei voi mitään. Ja näyttää tämmösiä ihan peruskatukisoja, mut nää on nyt tavallaan niinku tehty sen, että tää TV-show ne niinku tavallaan mahdollistaa, mut mun mielestä niin mä en ymmärrä sitä, että sit täällä on muuta liikennettä ja ihmiset kuitenkin kaduilla, että kuitenkin esittävät, että olisi niin sanottu aitoa tai niin realistista laillista kisailua, mitä tästä ei kuitenkaan ole. Niin. Sitten se, mikä tässä myöskin on hiukan ehkä ärsyttävää mulle itselle, on se, että tälläkin hetkellä tuolla näkyy toi prosentit, että me ollaan nyt 22% ajettu. Että mä en nyt tiedä, millainen tää kisa on, mutta tähän asti nämä kaikki on ollut semmosia, että tässä ajetaan niinku kuitenkin, että siinä on niinku tavallaan rata tehty ja ajetaan kierroksia. Ja jos ajetaan vaikka kaksi kierrosta, niin se on siinä niinku ekan kierroksen jälkeen on se 50% sitten suoritettu. Nyt kyllä näyttää, että nyt tää on tämmönen etappisysteemi, mihin tää prosentti systeemi kuuluisikin, mutta semmonen, että sanotaan, että ajetaan vaikka kolme kierrosta, niin mä en tiedä, mulla jotenkin niinku häiritsee se, että me ajetaan niinku samaa rataa ja sitten näyttää prosentteina, niin musta itse tuntuu siltä, että mä yrittäisin ajaa jotain etappia ja sit mä oon ihan ihmeessä, niinku sieltä tulee niitä samoja kohtia uusiksi. Nyt on taas, kun on tämmönen hämärä, niin en tässäkään ei ole mitään ajovaloja ollenkaan, mutta en mä niin välillä näe tätä asfalttia tässä periaatteessa ollenkaan. On siinä näköjään ajovalot, mutta nytkin ne näkyis tuossa sillalla. Ja varmaan jos mä menisin tuohon nurmikolle, niin näkyy. Ja tää ajomalli on tehty silleen, että vaikka tavallaan aika jyrkkääkin mutkaa, niin hiukan jarruu kun painaa, niin se käytännössä kääntyy kyllä siihen ja on niinku on todella arkademainen, mutta mun mielestä on silti niinku kiva ajaa. Oho. Mä aloin mokailemaan, niin tulee ohi sinne sieltä. Mutta tämä tekoäly on myöskin tämmönen, että saattaa olla silleen, että on just niissä, missä on kierroksiakin, niin kaksi kierrosta ihan täysin ylivoimaisessa johdossa ja viimeisessä mutkassa ne tulee ohitse. Ja mä siinä closed betassa sitä jo vähän testailin silleen, että mä otin jonkun 6-7 kertaa saman kisan uusiksi, niin aina samassa kohtaa sieltä tuli se tekoäly ohitse. Ja näissä kisoissa aika tarkalleen 15 tonnia jokaisesta.
vaihtuneen toi auto. Joo. Sen näköistä oli katukisat. Taas tosta vähän venettä välillä. Remember, a good driver never lets the pressure get to them. That's why we train. So all the gauges and torques and G-forces become second nature. And then you can focus on the race. Now, I'll be watching you out there today to see how you do. So no pressure. Ja sit näissä veneissäkin on silleen, nyt kun mä esimerkiksi täällä joella, niin täällä ei oo mitään aallokkoa. Mut sit täällä on erikseen niinku avomerta, missä on sit ihan älytön aallokko ja se menee siinä sitten niinku oikein kunnon pomppi, ja sit joutuu vähän niinku katsomaan, et missä itse ajelee. Ja tässäkin niin huonommin menee, kun menee toisten noissa vanoissa. Ja sit näissä veneissä niin täytyy vasen tattia pitää niinku alaspäin, niin se pitää periaatteessa tuon veneen keulan tota noin tuolla niinku ylhäällä, se kulkee paremmin. Et sit kun tulee jotain jyrkempää käännöstä, niin sit täytyy vähän hidastaa, niin vedetään se nokka alas. Ja sit samaten tässä, niin mä kisojen aikana tossakin äsken tein hypyn, niin mistään hyppyristä ei oo pakko mennä. Et jos menet, niin siitä saa taas niitä seuraajia lisää. Et se on siinä mielessä ihan jees, että se on periaatteessa ihan oma valinta, että meneekö näistä vai kiertääks nää. Et väliin noin saattaa jopa hidastaa vähän menoa. Ja mitä mä tossa seurailin siinä Closet-Betassa niinku muita pelaajia, kun tämähän on niinku täällä maailmassa on koko ajan periaatteessa muitakin. Niin sen huomasin, oho, nyt olisi voinut kyllä hypätä. Niin sen huomasin, että kyllä niinku todella monet pelaa nimenomaan niinku veneillä tässä ihan koko ajan. Et kyllä niinku muutkin on nauttinut kyllä näköjään siitä sitten. Sit tota noin, katsotaan jos tän jälkeen vielä käytäis se offroad ja driftaussysteemi tekemässä, niin vähän hyppyy sieltä. Kato, hyppäs se sentään siitä, vaikka joutuu. Ja nyt alkaa, tulee just tää kisan loppu taas. Niin, alkaa jengi menee ohi se. Kolmas siellä tosi riittää, että nää on onnistuneita. Et not bad, but you can do better. Maybe I should ratchet the pressure up a little. Lootit jäi tonne, niin nyt ne meni tonne päämajan semmoiseen boksiin. Mut taas vaikka tuolta tommonen. You're racing through the bayou today. Don't know what the big deal is, bayou. It's just a fancy word for swamp. You drive in the water, and it's a straighter line to the finish. Drive on land, and it's faster. They mix and match to make your best time. And try not to get the car too dirty, huh? Aika tyypillisiä portti isoja, mutta näitäkin oli mun mielestä hiukan niinku erilaisia kyllä, että ne ei ollut kaikki ihan pelkkää tätä, ja täällä on aika paljon niinku eri vaihtoehtoja, että näissäkin monessa niin
että sä voit mennä tietä pitkin tai sit oikoa periaatteessa mistä lystää. Että... varsinkin siinä ykkösosassa niin nää offroadit ja kaikki tämmöset, niin mun mielestä niitten ajomalli oli niinku ihan järkyttävän huono. Mä en tykännyt niistä yhtään ja mä olin koko ajan puissa, niin tässä on ollut silleen, että mä niinku ei oo ollut periaatteessa mitään ongelmaa. Mä luulen, että mä en nyt tätä kisaa ajaa edes loppuun asti. Että... tai no. En mä viitti ajella kyllä. Mitkö ne mistä pääsen pois edes? Tuolta. Et nää on niinku tän näköisistä. Käydään vielä kattoo se tota... driftaus. Otetaan tästä ensin valokuva krokotiilista. Kun kerran sattu kohdilleen. Jaha, tossa meillä on krokotiili. Se kelpuuttaisi sen jo, mutta... näit saa sit ite ottaa miten hyvin niistä sit haluaa. Mä yleensä ne vaan räpsäsen, koska en mä niitä mihinkään lähettele, mutta... tää vähän niinku innostaa tavallaan varmaan niitä, jotka tykkää valokuvata, niin... innostaa niitä tehdä. Tässähän pystyy myöskin niinku omi videoita tekemään, myös action-videoita. Vähän niinku tossa... mikäs tää lumilautailupeli Ubisoftilta onkaan, niin ihan samalla idealla. Samalla idealla niitä. Mun näytäis semmonen driftaus sitten vielä. Koneen, mikäs oli driftaus? Tuolla oli toi yks, mutta missäköhän oli se, minkä mä tein sen? Oli mena siististi. Olisiko toi? Joo. Pääsee tommosen laivan kannelle. Laivan kannelle driftaamaan. Tää oli mun mielestä ihan siisti. Ja mä en ite tykkää niinku driftauksesta missään pelissä. Siis en niinku ollenkaan. Et oikeastaan Forza on ainut, missä ajomalli on semmonen, että sen kanssa on niinku ihan maantielläkin siisti mennä koko ajan sivuluisussa. Sitten taas mä tykkään tässä pelissä sen takia, että tässä niin normiautoilla ei tarvi eikä kauheasti pystykään driftaamaan. Tässä nämä driftiautot sitten kokonaan erikseen. En nyt voi sanoa, että tämä mitenkään helppoa on, mutta on kumminkin semmoista, että mä tuun tämän kanssa niin toimeen ja tämä on ihan kiva. Nyt mulla on se mun driftimatska. Tässä näkee muuten näitä vesilätäköitä. Mun mielestä nää on niinku ihan hyvän näköistä. Ja nyt kun mulla tulee tavallaan tässä koko ajan komboa niin kauan kuin mä teen, niin tuolla ylhäällä näkyy toi palkki, missä on noi mun pisteet. Niin siellä näkyy tommonen valkoinen palkki, mistä näkee, kun mä nyt niinku lopetan tavallaan tän kompon, että mihin asti ne tulee ne pisteet. Niin siinä pystyy vähän katsoa sitä riskitasoa tai sitä, että kuinka paljon kannattaa. Esimerkiksi nyt mun missio onnistuu, kun mä nyt lopetan. Noin. Niin kannattaa lopettaa se kombo ennen kuin osuu seinään ja se menee tiloille. Niin kuin näin. Tää on ihan siisti tälleen niin kuin laivan kannalta, mutta tässäkään ei ole tuolla kadulla. Vaan ollaan tämmöisellä... kuitenkin suljetulla alueella, niin mä tykkään tästä niinku ideana enemmän kuin siitä poliisirosvosysteemistä, missä ei ole niinku mitään päätä eikä häntää. Joku on tästä 300 pistettä näköjään vetänyt ennätykseksi. Tää, että meikäläinen 120 tonnia täyteen, niin on kova suoritus. Mutta tää on niinku tällaiselle, mikä ei tykkää driftailusta, niin tää on niinku oikeesti semmonen ajomalli, että mä niinku jotenkin edes onnistun tässä ja tää on ihan hauskaa silti.
Noin. Siitä tuli taas vähän sitten rahaa. Ja saadaan Tristerinkin vähän sitten näitä uusia osia. Ja toikin varmaan helpottuu aika tavalla. Tässä näkee muuten nyt tää reitti. Jos mä nyt painaisin tuolla lukkeekin tuo track tuolla alhaalla, niin mä pystyn tästä tekemään semmoisen videon esimerkiksi itselleni. Mutta ihan vapaa-ajotilassakin niin toi reitti jää tolleen samalla tavalla näkyviin. Sitten täällä on aina näitä niinku pääkonttoreita tai näitä. Jos nyt mennään sinne, niin nämä on siis niinku tän näköistä systeemiä. Tästä pystyy ostamaan näitä autoja. Sitten täältä löytyy tämmönen tulostaulu. Täällä löytyy tää niin sanottu mailiboksi, mutta tämmönen kontti, missä on siis nämä osat. Mä pystyn nämä ottaa täältä. Tänne kannattaa pysty tekemään mitään. Tää on vaan tämmöistä esittelysysteemiä. Sitten jos mennään, tää on kyllä todella kankea tää ohjaus tässä kävelysysteemissä, mutta sitten kun mennään tänne, niin täältä löytyy. Holy cow, a McLaren P1! That's Tio's ride! You think we might actually get our hands on that? Nää on tämmösiä, tavallaan autoja, mitä saa palkinnoksi, niitä on aina sit johonkin vähän niinku piilotettu näihin systeemeihin. Ja tossakin on todennäköisesti joku ihmispelaaja. Tää sälli valitsemassa autoa. Ja tää pystyy sit etsiä. Ja mä nyt ajattelin siis itse, että mä ostaisin jonkun prätkän. Ja täällä on näitä autoja on oikeastaan aika paljon. Ja tääkin on vaan niinku tää katuluokka. Laitetaan täältä vielä 79 autoa. Ja prätkiäkin on aika lailla. Siinä olisi harrikkaa. Sitten pomppaakin jo aika lailla. Sinne meni vajaa 60 tonnia. Ja sit päästään ajelemaan prätkällä. Ja tässä nyt näitä kaikki eri luokkia. Mä en itse asiassa tiedä, mistä mä mahdan nähdä ne. Täällä on muuten aika monta näitä luokkaa. Hetkonen, kattokas tota alapalkkia. Mä en edes vitsi tonne loppuun mennä. Siinä on aika moneen tuhanteen noita tasoja. Ja käytännössähän siis joo, siis näitä on muuten paljon. Galleri. Okei, eli tää näkyy näitä kuvia, mitä mä oon ottanut näistä eri eläimistä tälleen. No okei, vois niihin kyllä ihan panostaa. On ne nyt siistimmän näköisiä ne, mitkä on kunnolla otettu. Ja tässä näkee näitä, eli täällä on tää katuluokka, niin näissä on 8 leveliä jokaisessa. On kyllä todella paljon. Mites paljon sitä on tullut ajettua? Onko se noin 8 tuntia mä oon nyt ajellut. Ja sitten mistäköhän mä nyt löytäisin ne? Mä en nyt taida kyllä löytää niitä luokkia, mitä täällä on.
niin tota noin, en pysty näyttämään, mutta sieltä tulee vielä niitä tota noin kaikkia monsteriautoja ja tota, on motocrossia, rallycrossia, kaikki mahdolliset. Näitä on kyllä, siis tässä on pelattavaa niin kuin kymmenkertaisesta ainakin, mitä oli siihen kryykköseen nähden, mutta tota noin. Mä luulen, että sitten tiistaina, kun tämä varsinaisesti ilmestyy, niin tota noin, sit voi olla, että vedän ihan striiminäkin, mutta katsotaan. Sitten pelaillaan ihan kunnolla noita kisoja ja koitetaan sitä edistymistä saada, mutta palataan silloin sitten, niin se on moro.